Epic Games vihdoin korjaus chapter 3. Tässä videossa tulen kertomaan teille, että mitä kaikkea se korjaus, mitä kaikkea uudistuksia me saatiin salaisessa päivityksessä, mistä kellään ei ole mitään hajua, mutta ennen sitä tilaa mun karva, saataisiko mitenkään sen verran tilaa, että tulee 76.3 tilaa ja rikki rakkaat ystävät ja pistä isoimman likepotuuksen tälle videolle ja käy tsekkaa, että sulla on itemisopis Dogecoin, jos haluat tukea mua täysin ilman teeksi. Tosiaan mennään nyt saman tien asia, eli vihdoin ja viimein chapter 3 on ollut niinku so far so good, elikkä niinku mitä nyt ollaan kerätty pelaa, niin se on ollut tosi hyvä chapteri, ainakin mun mielestä. Että mä oon nauttinut tästä uusista aseista, mä oon tottunut uusiin aseisiin ja tälleen. Se on ollut mun mielestä ihan hyvä, tiedätkö, että on tällaisia lisäyksiä, kunhan saisi joskus aseita. No nyt siitä tuli, nice. Mut siitä huolimatta, että kaikki mappiuudistukset, kaikki näyttää hyvältä, niin meillä on kuitenkin ollut vähän miinusta totta kai tässä, kun tässä on tullut kaikkea uusia aseita. Niin on tullut myös paljon miinuksia. Ja miinuksiin kuuluu tosi paljon nämä uudet aseet, mitä me saatiin. Meillä ei enää yhtään niinku vanhoja aseita täällä, vaan 7 uutta asetta, kokonaan uusia aseita. Niin totta kai tämä tarkoittaa myös sitä, tai on tarkoittanut myös sitä, että me ollaan tultu saamaan myös, tai me saatiin myös tosi paljon niinku, että ne aseet, koska ne ei ole vielä testattu Epicin puolesta tai pelaajien puolesta, niin Epic on laittanut tietysti vähän jotain random juttuja sinne. Kuten esimerkiksi se, että kun sä otat shotgunin käteen ja vaihdat tälle aseen shotgunin käteen, niin se tulee myöhässä, etkä se kerkeä ampua sitä. Mutta tässä videossa mä tuun kertomaan teille kaikki nämä jutut, mitä on tapahtunut. Ja toivottavasti nämä buffaukset, nerfaukset tullaan myös näkemään jatkossa, koska musta tuntuu, että näin vielä riittäviä nämä asiat, mitä me ollaan saatu. Missä sitä on muuten luuttia, bro? Miksi mä lännäsin tänne? Mä lännäsin tänne jonnekin random mestaan liikit. No voin aloittaa nyt siitä, että just se, että jos autoshotgunin kun sä otat käteen, niin silloin, tai kun sä otat vaikka ARstä vaihdat autoshotgunille, niin siinä meni niin pitkää aikaa, tai se oli niin pitkä aika se switchi, että sä et kerran ampuu sitä, tai sillä pumpulla, kun sä ampuisit normilla pumpulla tai ennen vanhaa pumpulla. Niin se ainakin nyt laitettiin silleen, että siinä ei mene niin kauan enää, kun se ottaa sen autoshotgunin käteen, mikä on tosi hyvä juttu. Ehkä enkä tulee käyttää nyt enemmän autoshotguniakin stricker shotgunin lisäksi. Mun mielestä on ihan hyvä pumppu, jos sä meet suoraan naamalle ja sit niinku hittaa oikeesti 120 niinku kerrallaan. Et kyllä se niinku, kyllä musta tuntuu, että mä en itse testannut vielä tän uusiksen päivityksen jälkeen, että miltä nää tuntuu, mut kyllä musta tuntuu, että se tuntuu hyvältä. Mut se oli vaan se ainoa ongelma, että sä boksat tälleen, avataan, otat tästä niinku aseen ja sit se kerkeä ampuu sua ennen kuin sä kerkeet ampuu siitä, vaikka se olisi niinku hemotieksä advantage. Että good job Epic tässä! Erittäin hyvää työtä Epic Gamesilta. Ja sitten toinen juttu liittyy tähän MK7iin. Ei hätää, mäkin pelästyin siitä, että tälle olisi tehty jotain ihan hirveetä. Mutta eipä ollut tehty mitään hirveetä. Aika muunikin, kun on pelannut tätä chapteria, tietää, että tämä MK, tää AR tässä, mikä mulla nyt on kädessä, niin se on oikeasti ollut tuhon tekijä. Siis tää vaan tuho engi. Että se on, niin kun, jos tää tulee sun vastaan, niin tää ampuu sua, niin sä vaan kuulet saman tien. Eli sulla on niin hyvät refleksit, että sä pystyt niinku, tiedätkö, kontraa sitä. Mä olen muuten tällaisen jutun tänne. Mutta sen takia nyt on vähennetty semmonen juttu, kun nyt tän salaisen päivityksen jälkeen, jos sammut tällaisia buildeja, tekee niin paljon vähemmän lämää. What? Tekeekö se noin vähän lämää? Mitä mäkään oon testannut muuten, kattokaa. Okei. No okei, toi on tosi hyvä juttu. Koska kuitenkin tää on vieläkin OP. Mun mielestä damagelle ei tehty mitään isoja muutoksia. Mut se, että se ei niinku saa rikottua buildeja niin nopeasti, tarkoittaa sitä, että jos sä boksaat tälleen, niin jos tossa poraa kaksi äijää tuolla, tai yksi äijä poraa sua tossa jossain käskymistä tai jossain ihan randomista areenapelissä vaan, niin se tarkoittaa sitä, että sä et välttämättä saa yhtäkään kutia sun naamaa, tai ei se osu sun ollenkaan. Joka on tosi hyvä juttu. Eikö se oo? Koska se on ollut ongelmana se, että tieksä, että sä boksaat, että joku kaksi äijä ampuu sua tällä uudella arilla MK7illä, niin sulla menee pettää mena. Niinku legit tekee mieleen varmaan heittää niinku pumppu kokonaan pois. Ahaa, lämääkin on ehkä laskettu muuten. Vai tekiks tää harmaa aina ton verran? Joo, lämääkin on laskettu vähän. Ei saittaa, voidaan hakea tää nopea tässä muuten. Koska seuraava juttu liittyy pumppuun muuten. Katon, se ei saa rikki tota ees. Siis se ei saa noita rikki ees. Missä on? Entä tää? Jaa, toinen asia liittyy tähän meidän pumppuun. Näittekö, mä rakastan nyt tätä peliä, koska Epic Games kuuntelee vihdoin sen pelaajia. Katsotaan eka ennen kuin mä kerron siitä mitä, että katsotaan, että miltä tää tuntuu. Ja se on... Joo, katsotaan kuinka nopea se ottaa nytte. Siis leikin, se on vähän nyt puolilla se aika. Oh my god, nice! Kun yleensä jos tulee tällaisia, tiiä, tai tää päivityksiä, niin sä oot oikein huomaa sitä eroa, kun se on niin pienet ne erot. Mut nyt... Mä mietin tälleen tosta... Okei. Okay. Mutta, se on hyvä, että toi oikein sattu vähän. Seuraava juttu liittyy tähän.
Täällä on tullut aika montakin tuota päivitystä. Ja ensimmäinen liittyy siihen, että se accuracy, eli se tarkkuus. Tai ei tarkkuus, vaan siis se ihan vaan, että... Siis tää ampuu nyt samalla, mun mielestä ampuu nyt aika samalla tavalla, kun ampuu meidän normipumppu. Eli jos edittaat ja ammut kerran. Se toinen shotti. Okei, tää ei silleen ekalla shotilla ole mitään merkitystä, mutta just se toka shotti. Se toka shotti, tai tokan shotin aika on vähennetty sika vähän. Tai siis niinku on vähennetty silleen, että sä kerkit ampuu sen toisen ja kolmannen shotin ennen kuin joku muu tappaa sua, tiedätkö, kun sä et kerran ampuu normista sitä. Toisaalta mä olin just tottunut tähän pumppuun silleen, että tiedät, sä osasin just ampuu tälleen. Mut se oli just se, että jos mä lähden niinku erittää jotain ammun tolle, niin se ei kerran ampuu välttämättä. Sen takia niinku mekaanikat tavallaan, mun boomer mekaanikat jäi silleen, tiedätkö se vähän niinku käyttämättömäksi. Mut nyt kun tuli taas vähän niinku nyt kun tuli taas tollanen niinku pumppu takas, niin koska pumppu on kuitenkin semmonen asia, mikä tekee Fortniteista Fortnite. Ilman pumppua ei tää niinku SMG meitä, mä tiedän mitä Epic Games yrittää tehdä tällä hetkellä, mutta se taisi jotenkin sen virheen tuomalla takas tän pumpun vähän niinku. No paransi kyllä mun mielestä aika sille riittävästi. Ei oo vieläkään kyllä full SMG meta. Ei missään, tai siis pumppu meta, tai siis SMG meta. Se on muuten 30 metriä. Se on 30, mä oon just kerkisin pysähtyy. 30 metriä kun tuon tuotte laamassa tota etäisyydellä, niin te kerkette boksaa sen. Mun mielestä SMGlle ei tehty mitään, korjatkaa jos mä oon väärässä, mutta SMGlle ei mun mielestä tehty mitään. Valitettavasti voisin miettinyt sitä, että SMGn reload time olisi vähän pienetty tai silleen. Mut sille ei tehty mitään. Ja mun mielestä laamallakin on muuten nykyään vähemmän HP:tä kuin normisti. Ootteko samaa mieltä? Musta liikin tuntuu, että laamalla on nykyään vähemmän HP, kun oli viime chapterissa, mikä on hyvä juttu. SMGlle ei tehty mitään, mutta tehtiin myös tolle MK7 Arin lisäksi tehtiin myös normi Arille, sillä AK Arille tehtiin sen verran, että kun miettii aseen, niin se AK Ari oli vähän silleen, että ei kukaan oikein käyttänyt sitä. Oli ihmisiä, jotka tykkäs siitä. Oh my god, mitä mä muuten näen? Näettekö nää? Oh, kattokaa! Mä voin sanoa, ennen kuin, mä sanon eka nopea ton läpi. Oho. Mikä toi on? Mikä se on? Se on liila pumppu, eikä ees passi. Ainakin feikki passi. Niin mä olin sanomassa just toi AK, millä toi Bambiitto voi hittaa, ampui just mua. Venatkaa. Millä se ampui mua, niin sen lämämäärä on parannettu. No way! Mä leikin tasan tarkkaan pyörittelin tota äijää, mut ei voi minkään. Mut mä olin just sanomassa, kun mä en tottunut tohon. Mä en ois eritannut sitä, jos mä en ois halunnut kokeilla sitä, että kuin nopeasti se pumppu ampuu taas. Mut mä olin sanomassa AK:ssa vielä sen verran, että sen damage on pistetty enemmäksi, buffattu, että se tekee nyt enemmän damagea. Ja sitten myös MK7 Arista sen verran, että se hitfire, eli silloin kun sä tähtää sillä Arilla ja sä ammut, niin sen tarkkuutta on vähennetty tosi paljon. Eli sä et enää pysty tavallaan käyttämään sitä niin paljonkaan SMG:nä boksissa. Totta kai pystyt, mutta se ei ole niin tarkka silloin. Muista tsekkaa, että se on itemshopissa Dokecoinissa, tukee mua täysin ilmatteeksi ennen kuin sä ostat tätä, niin käy tsekkaa, että Dokecoin löytyy shopista. Liikamuutous, tuot liikaa, jos saa täyteen, ja tilaa mun kanavaa. Peace and love, rakkaat ystävät, moro!